hallu kaikki naiset, vaikka tietää, että sua pisatti jaeseen. Se ei oo kertalaki, kaupan päälle tullo vielä pusutaati. Mä on niin taatisen hyvä. Mä on niin taatisen hyvä. Ehkä ei koskaan mitään luppoo, koska sairastan kuppo on niin taatisen hyvä. Ne vehket taitaa muuta kyllä, koska muistissa on meitsi visva syylä. On kunto hyvä tahti tiivis, eikä haitto ennen tuo syfilis. Mä on niin taatisen hyvä. Mä on niin taatisen hyvä. Ja mamma mia, nyt on myöskin lämyliä, on niin taatisen hyvä. Tähtiskupalottaa sun silmiesi. Sama sulla, ei yssä hammiin, vaan kaukana toisesta. Toinen Saturnus ja toinen maapallo. Helvetin sun jalat hyvät. Puhumattakaan miehestä, joka jalanjäljistä saatiin Pitchpooltista legenda. Mä oon oppinut se viulu koteena. Sulla on rinnat samaa luokkaa. Mä en puupsit perkele. Tää se keski-ikä teet. Ja näin jos yhteen katsotaan, niin perkele ei ne yhden lasta. On sullakin airbagki jopa. Mulla on tämmönen. Ei mitään, tuossa Toivo hommissa muuten ihan hieno, mutta kun maalatessa perkele, kun ei yletä pensselillä seijää, kun maalattakin. Aivan. Niin ja toinen on, siksi toiseksi se ei oo se maalaisi niitä seiniä. Mukavasti. No vetääkää nyt sitä Dania ja Armia. No niin, jätetään huomisellekin joitakin yli. Tää on pojat rilun vuosien. Olen 30. En oo enää kiersilmäinen, mä oon 30. Naisista mä pidän niinku miehen pulmein. Kavereiden kanssa joskus otan pistelin. Voi heitä tietää päästyköön, kun meikä elää nyt. On se kyllä se. Ihan oikeesti eteenpäin. Jatkuu tuos läpi yön. Siellä ajaa tuos. Ysko kummallinen. Sano olevassa onnellinen. Hänet poikki tyys yksinäinen mokomies matkallaan. Uhkakin on tämä. Päivän sankarit eteen! Työ kiertää koko ajan sammuristijään. Oletko moottori tienesi ja kun on muuttunut sua? Ja ne kiilaket lintuu syvällä sua. Miesko kummallinen, sano olevansa onnellinen. Hänet kaikki tietää, sinäinen mokomies matkaa. Älä kaikki ihan hukkaa, kaikki sano olevansa onnellinen. Hänen sanan tuas tullaan viivottelemaan uudestaan. Mä voin vielä settä hyppäilee. Pojille onnea ja tyttäret tiius, että hotellin mansikkapaikka ja huone 105. Tervetuloa.
Hymyä! No siinä. Onko onnellinen? Neekereitä. Niin. Kato. Onko onne? Vittu se. Sehän tulee päälle. Pilki, pilki! Voi pieni mies on loppuun. Tuolla Iisvedellä paloo sahaan ja nyt röökillä siellä junnuna. Lähdetään sahaajamille röökille. Onks kiva? Oho! Vähän kyytiä! Rovaniemellä, niin olitte. Et toi hymy. Ei, jos otat vaan käännä sillä merkkiä, niin on minä pieni. No niin. Pysyn pois kyllä kuvaa. Ekana juoksette tuon pöpelikön ympäri ja sen jälkeen Puppe menee valkoisen pakun taakse, Tapo menee tuon harmaan pakun taakse. Sieltä lähdette ryömimään. Molemmat ryömii tuohon halolle ja teillä on aseet käytettävissä. Hakekaas laastari valmiiksi. Äskeisen sydämen voittaja löytäjä. Saatama. Pumppumalli! Plaster, pumppumalleen. Tässä nähdään jollain kapitalisti riistää työläistä. Kyllä sisko veti veljeä. No niin, kapataan juotke nyt perkele ympäri ja sit alkaa saa ampua koko ajan. Jättäkö nyt sitten? Ja riemimällä halolle! Siinä kun on halolla, niin pian se helvettiin pois siltä sitten. Tullaan kuumeen. Topo riemi!